No niin, minäpä haluaisin tältä Varpaniemen tilalta Maria tilalta kertoa vähän näkökulmia, että minkä takia kyläkoulut on arvokkaita meille täällä maaseudulla. Kerron ensin ihan yrityksen näkökulmasta, niin meillä elinvoimainen kylä tarkoittaa sitä, että meillä on suora myyntiä tältä tilalta, meillä on asiakkaita tässä lähellä. Toki meille tulee kauempaakin, mutta valtaosa suoramyynnistä tapahtuu tästä omalta kylältä. Ja meillä on myös täällä paikallista nuorisoa töissä tuolla Pakkaamon puolella sekä välillä kausittain tuolla poiminnassakin. Ja se on myös tosi arvokasta, koska tänne on todella hankala tänne maaseudulle päästä aikaisin aamulla kaupungin puolelta bussiyhteyksillä. Tässä on aivan ihana, kun tulee nuorisoa ensimmäiseen kesätyöpaikkaan ja toiset sitten työllistyy useammaksi kesäksi tähän meille töihin, niin se on aivan huippu, että saadaan tähän omalta kylältä väkeä töihin. Ja sitten vielä tämmöisestä niin kuin perhe-elämän näkökulmasta, niin meillä on kuitenkin itselläkin lapsia ja se on aivan huippu, että tuolla on tommoinen ymmärtäväinen ja sellainen koulu, jossa kaikki tuntee kaikkia asioihin osataan varhain puuttua ja se, että ei ole mitään hullun pitkiä koulumatkoja päivittäin, niin se on tosi arvokasta pienten lasten kohdalla, erityisesti tuolla alakouluikäisten kohdalla ja samoin päiväkotimaailma, niin kyllä se on aivan super, että se on omalla kylällä, koska täältäkin kuitenkin kertyy matkaa paljon, jos ruvetaan niin kuin puolta tuntia tai tuntia suuntaansa ajamaan, niin se vaikuttaa kyllä ihmisten työelämään paljon ja työmatkoihin. Ja mekin ollaan talviaikana muissa töissä, niin kyllä se heijastuu äkkiä sitten koulupäivien pituuteen ja myös päiväkotimaailmassa sinne päiväkotipäivän pituuteen, jos sinä joutuu pitkiä matkoja ajamaan ja samoin myös lapset, että kyllähän ne on niitä, jotka sen pisimmän päivän sitten tekee niin sanotusti siellä omissa töissään.